Hyvää kaunista on todella positiivista päivää kaikille saatana teletapeille siellä ruudun toisella puolella. Mä ajattelin, että olisi ollut hauskaa tehdä video Facecam ja gameplay kanssa niinku pitkästä aikaa, koska vaihtelu virkistää. Mutta mä näytän tällä hetkellä siltä, että mut oltais tapettu ruosteisella haarukalla ja herätetty henkiin spiritismin avulla vaan sen takia, että mut voitaisiin tappaa sillä uudestaan. Joten mä ajattelin, että se ei ole kovin hyvä idea ja te saatte taas tyytyä tähän perus CSGO Surf gameplayhin. Mä oon vähän pelottaa, että jengi alkaa kyllästyä tuohon gameplayhin, joten pistä ihmeessä ehdotuksia kommentteihin, että mitä gameplayt sä haluaisit nähdä, nähdä näitä videoita taustalla mutta uutta Call of Duty tulee ainakin jonkun ajan päästä, joten ei mitään hätää. Mutta on tosiaan storytaan video ja ihan sairaan hauskasta keissistä ja sama aikaan tosi oudosta. Tää on ikävä kyllä yksi niistä asioista, mikä on syöpynyt syvälle mun aivoihin ja se ei tule lähteä sieltä ikinä. Mä voisin sanoa, että mä sain jopa pienet traumat tästä tapahtumasta ja ainut tapa käsitellä tätä järkyttävää ja hirveätä traumaa on puhua siitä, joten mä toivon, että saatte jotain irti tästä videosta. Tää siis tosiaan liittyy yhteen juttuun, mikä mä todistin, kun mä olin ala about joku kolmas luokkalainen ja tää tapahtui ihan pojan synt ja tää oli jotain niin, niin outoa. Ja en mä tiedä, mä haluan spoilaa liikaa tässä videon alussa. Mutta jos tää video on sun mielestä vähetä peukut pystyyn. Ja jos sä tykkää tästä videosta, niin sä saat multa armeijan hävittäjän ja ydinasekoodit, koska mulla on ne. Joten FBI, tervetuloa kahville, te ette ikinä saa kiinni. Mutta tosiaan mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli mä olin tosiaan alaasteella, kun tää tapahtui. Ja sellaista backstory tähän, että silloin kun mä olin alaasteella, niin oli semmonen pieni käytäntö, että jos jollain on synttärit jollain luokkakaverilta, jos mulla oli vaikka niin himas tehtiin semmosia niinku synttärikutsukortteja, sitten ne vietiin kouluun seuraavan päivän, niin annettiin käytävälle luokas niinku kavereille, ja se oli aika fucked up juttu, koska sen mukaan niinku määriteltiin parhaat kaverit, ja sit tuli tosi paljon raamaa kaikkeen riitaa meidän yhdessä vaiheessa, mutta ei siitä se enempää. Mut kaikki alkoi sillä tavalla, että kakkosluokkalainen Niko kävelee koulun käytävillä, viheltelee ilman häivää, ja mitään pahaa ei ole tapahtumassa, tai niin mä ainakin luulin, koska yhtäkkiä mua vastaan kävelee semmonen ihan random poika, ketä mä en ollut ikin nähnyt, se katsoo mua mun silmiä sanoo mulle, että hei, sut on kutsuttu mun synttäreille, ne alkaa perjantai tähän ja tähän aikaan, tuo mulle lahja, ja sit se vaan ojentaa mulle semmosen paskasti tehdyn synttärikutsukortin, ja mä jäin vaan ihmettelemään yksin käytävällä, että okei, kuka helvetti toi äskeinen poika oli, ja mitä mä niinku teen, pitääkö mun mennä nyt sen synttäreille, mä en tunne sitä, mutta se kutsu mut sinne, niinku mitä helvettiä mä oikeesti teen, ja siinä mä kuulin jälkeenpäin, että mun pari frendi oli menossa sinne, joten mä olin vaan silleen, että okei, no mä menen sinne, mä syön kakkua, ja mä annan sille lahjan, mikä ei edes mei mun Tosta, koska huom, mä olin lapsi, mä en joutunut itse tietenkään maksaa sitä lahjaa. Uskokaa, että älkää mä en kasvanut missään Siperiassa, missä mun piti tehdä duuni ekaluokkalaisesta asti, että mä saan ruoan pöytään. Ja mä kävelin hämmästyneenä kotiin koulusta ja sanoin mun äitille, että hei, tää joku äijä kutsui mut synttäreille, nyt meidän pitää käydä hakea sille lahjaa. Ja joka ikinen kerta, kun jollain mun friendillä oli synttärit ja mun piti käydä hakea sille lahja, se oli stressaavinta ikinä. Niinku kuin mun mut se ei kiinnostanut yhtään, se oli vaan silleen, että no niin, ota toi paketti tosta, no ja se on hyvä. Ja mulla oli ihan hirveet paineet silleen, että ei, ei mun kaverit tykkää tosta. Mut nyt mulla oli kaksi kertaa pahemmat paineet, koska mä en tiennyt, mistä se poika tykkää. Mä en tuntenut sitä. Mut sitten mä olin vaan silleen, että fuck it, tää poika näyttää siltä, että se tykkää leikkiä leegoilla tai syödä niitä, että me ostetaan sille joku leegopaketti. Mut sit tuli perjantai ja mä valmistauduin sen random synttäreihin. Ja mulla oli vähän paineita, mulla on pakko myöntää. Mä olin tosi sosiaalisesti akvarisen ikäisenä. Ja niinku asiat ei mennyt kovin hyvin, mä en ollut hyvä tutustu uusiin ihmisiin. Mun plääni oli vaan se, että mä menin sinne syön kakkuun, juttelen ja painu helvettiä sieltä. Ja se on varmaan paras plääni ikinä, suosittelen. Mut sit mun se heitti mut sinne ja mä huomasin heti, että mun kaksi hyvää kaveri oli saapunut jo sinne, joten mulla oli ihan sairaan helpottunut olo, kunnes kävi tää yksi juttu. Eli tää ehkä pikkusen narsistinen poika ilmoitti kaikilla kaikille kovaan ääneen, että tämä synttäripäivä alkaa sillä tavalla, että kaikki menee rinkiin ja sanoo yhden tai kaksi positiivista juttua siitä synttärisankarista. No, mä olin aluksi silleen, että I don't fucking know, niinku kuka sä oot, niinku mitä mä voisin sanoa susta, joten mä vaan sanotaan, että sulla on ihan kivat hiukset ja sun paita on ihan ok, ja niinku kaikki katsomua vaan pitkään, ihan kun mä olisin joku puukottaa, joku fake friend, mutta mä en oikeasti tiennyt kuka se oli että mulla oli heti suus niistä synttäreistä. Ja heti se aika kiusallisen tilanteen jälkeen tää poika alkoi mököttää heittäyty mulkuksi. Ja kun se oli avannut meidän lahjat, se oli vaan silleen, että no niin joo, mä haluan, että kaikki lähtee täältä, mä haluan leikkiä mun lahjoilla ja menkää helvettiin täältä ja te ette saa kakkua tai mitään, menkää pois. Ja sit se vanhempi piti tulla siihen ylipuhussa, niinku olemaan kiltimpi meille. Ja niinku kaikilla oli oikeasti vaan huono fiilis siellä, kuka ei tykännyt olla siellä. Musta tuntuu, että 70 prosenttia siellä olevista ihmistä ei edes tiennyt, kuka se oli. Niinku varmaan kun uusi oppilas, joka oli just muuttanut sinne ja se halusi kavereita tai jotain, niinku en mä oikeasti mä en tiedä. Mut yhden jutun mä tiedän. Ja se juttu on se, että tää jätkä oli ihan sairaan outo. Ja mä tiedän, okei, okay, joku tulee sanomaan mulle silleen, että joo, mutta se oli lapsi, kaikki lapset outoi, mutta tää jätkä oli fucked in the head. Eli sen jälkeen kun tämä ei oli esittänyt kaikille kilttiä ja leikkinyt kaikkien synttärilahjoilla ja se antanut muiden leikkiin niillä, niin mä aloin sitten miettiä silleen järkevästi, että okei, okay, miten mä voisin helpottaa tätä mun aikaa täällä? Mikä tekis mun olosta helpomman? Ja mä kattelin vähän ympärilleni ja koitin löytää tavan kiivetä sinne katolle helposti, että mä voisin hyppää backkärin sieltä alas niskoiteen lähimpään kivetykseen, että Mä voisin vaan kuolla siihen. Okei, okay, no en nyt ihan oikeasti, mutta joo, te tajuutte, mulla oli hirveä fiilis siellä. Ja sitten tämä poika teki yhden jutun, mikä oli viimeinen niitti kaikille, okei? Okay? Eli se meni sisälle, kaikki oli ulkona, se oli siellä viisi minuuttia. Ja tää vaan päätti, että hei, mä vietän tätä loppupäivän ilman housuja. No on mun syntärit, mä haluan helutella mun dikki ulkona. Ja hienousta kaikkia otamiin synttärilahjoihin, ettei kukaan varmasti halua leikkiä niillä. Ja. Niinku, oikeastaan tää ei oo mikään vitsi. Se äijä tuli ulos sieltä ilman housuja, heilutteli sen dikkiä ja rupes vaan leikki kaiken synttärilahjoilla. Ja kaikki vaan kattoo sitä silleen, että äijä, mitä sä teet? Se vanhemmat oli ihan häpeissään, ne oli silleen, että hei joo, että nää synttärit taitaa olla ohi, että soittakaa teidän vanhemmille, että tulee hakea. Tää äijä vaan juokseteli ympäristä pihaa alasti melkein. Ja koska me kaikki oltiin niin junnoja, niin se oli meidän mielestä tosi hauskaa, me ruvettiin vaan nauraa sille. Sitten tää äijä vaan rupes vetää pultteja ja heittelee meitä meidän antamilla synttärilahjoilla lahjoilla. Mä en oo ikinä ollut niin paskoilla synttäreillä. Joo, mä tiedän, me oltiin nuoria ja lapset on tyhmiä. Sä voit heittää tuon kommentin niin monta kertaa, kun sä haluat tänne alas, mutta ne oli silti paskimmat synttärit, missä mä oon ikinä ollut. Se jätkä oli ihan sairas. Sitten jengi alkoi soittaa niiden vanhemmille, että hei, et tulkaa hakea pois täältä, että niinku täällä ei pysty oikeasti ole, että tää jätkä flippaa täällä. Ja tää äijä vaan mökätti sen vanhemmille huus niille, sama aikaa arvosteli muita otamia lahjoja ja sanoi, että ne on ihan perseestä. Ja se valitti siitä, että kuka ei tiedä mistä tykkää, mutta kun kuka ei melkein tuntenut sitä, niin miten me voidaan tietää mistä sä tykkää ihan oikeesti. Ja se vaan valitti sama aikaa, kun sille on ollut housun jalas. Ja mun on ihan pakko sanoa tää suoraan, että ihan sama kuinka paljon mua ärsytti se poika ja se tilanne, niin se äijä on kuningas. Okay. Se ei kysely mitään ja se teki just niin kuin se halus. Ja niinku, en mä tiedä. Niinku, jälkeenpäin kun ajattelee, niin se ei oli vaan kuningas. Ei voi sanoa muuta. Mut joo, sit meidän vanhemmat tuli hakemaan meijat. Ja mä olin vaan mun mutsella automatkalla silleen, että joo, ne oli aika turhat synttärit ja mä en enää ikinä halua nähdä tota äijää. Ja Simon mun on vaan silleen, että joo, tosi kiva, että nostettiin sille synttärilahja ja teillä tuli riitaa siellä ja kaikkea tällaista. Ja st. mä oon vaan silleen, että no mut nää on näitä. Niinku ihan perussynttärikeissi, jengi vaan haukkuu muiden lahjoja ilman housuja ulkona. Ja by the way, yksikään ihminen ei ikinä enää mennyt sen synttäreille. Tai mä en ainakaan ikinä kuullut, että kukaan olisi mennyt sinne. Niinku ikinä. Musta tuntuu, että edes sen vanhemmat ei ollut himassa silloin, kun sillä pojalla oli synttärit sen jälkeen. Se oli niin outoa. <laughs> niinku ihan oikeesti. Mutta tota, joo. Siihen se st. loppu. Uh... Ja mä en tiedä, mitä tälle kuninkaalle kuuluu nykyään, mutta legendan mukaan se on tuolla jossain arvostelemassa muita ilman housuja. Ja Annetaan legendan elää. Mutta tosiaan, tällainen keissi, tota, Mitäs tähän nyt tänään niinku sanois? Jos sä ikin joudut samanlaiseen tilanteeseen, niin lähde vaan kävelee suosiolla pois sieltä. Mä vähän epäilen, että sä joudut, mutta jos joskus käy silleen, niin feidaassa koko tilanne ja pöllissä kakkoa lähde vaan hima, okei? Okay? Mut toivottavasti että te saitte tästä videosta jotain irti. Ja tota, joo. Ottakaa mun somet holtuun, se on maailman tärkein asia ikinä. Prioriteetti number one. Ja tota, pitäkää hauska perjantai. Teikää mun muuta. Se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi.